Kari, Miro, Oona! Se puolella ja Mitä? Mulla on täällä lasia. Kari, tuo on lopput lasiakin mulle nyt heti. Miksi? Mä en jaksa kantaa näitä. Sä oot mies! Mä en jaksa kantaa näitä, tajuttaksä ämmää? Minä on tosi vihainen sulle, Kari. Mä ikinä halua enää. Mä menen pois. Tiedätkö mitä toi tekee? Mulle toi syö mua sisältä. Mun sydän meni. Mitä? Sinä menit verta. Ei, mutta mä en jaksa enää. Mä oon meikki. Tajuatko, mä oon meikki? En voi muuta kuin nauraa. Sinulla on lapsellisuuden perikuva. Mä en jaksa enää. Okei. Mä oikeesti. Minä olen Jenni. Mä oikeesti. Mitä? Mitä ihmettä? Mä en tehnyt mitään. Olen Lasse ja sinä olet Paula, olet ex-vaimoni ja minä olen miehesi. Mä olin siellä hautakummus tosi pitkään. Kerro minulle, mistä se tuntuu. Syntyyks mun lapsi sinne? Se syntyy jo. Se syntyy sairaalassa ja meillä on oma avioperhe. Mitä? Ei, Kuka tulee takaisin? Heli! Älä! Kuuhelista. Heli on minun ei vaimoni kuin lapseni. Mä oon niin epätoivoinen, mun tekemäni laulaa. Mitä ihmettä? Laulaa! Laulaa, Paula. Tarvitsemme. Olen jossain. Katos kuule. Nää on niin hauska juttu, että Minä? Otatko salaattia? Haluatko salaattia? Kämpis. Mulla on työpäivä. Onko sun työpäivä? Mä aion dokaa. Mulla on työpäivä ja mulla on tää sulla on opiskelut ja mullako ei. Minä? Mitä? Ai mitä? Mulla on feminiininen ääne. Ääne? Olemme töissä. Moi, mä olen Peppi! Peppi tuli! Jee! Peppi? Peppi! Haluatko salaattia? Toi tarjoaa sulle salaattia. Toi on mun uusi kämppis. Mitä? Mulla on kuumetta. Mä olen Peppi ja mä Mulla on asun siskon poika. possulanssu. Mitä? Mä taidan kohta yskittää, että kaikki kuoliaaks. Mä haluan auttaa. Mennäänkö Marokkoon? Mitä? Kato, kun musta tuntuu, että keittiöveitsit ei ole tarpeeksi teräviä täällä enää. Meidän pitää hakkia oikeesti uudet. Mitä mä haluan? Niin, no joo, kato, parta kasvaa vaan. Mä haluan olla hanksu. Ai niin, mutta mä oon jo. Mulla on unelmani. Mä sain ne totuetun ne. Kuulit sä? Nyt me mennään. Mitä? Tuolla et sä kuuntele mua enää. Mikäköhän paikka tämäkin mahtaa olla? Tämä on vakuutusvirasto. No moi mies. Minä olen. Mä olen Isabella. Ja mä saan kaiken minkä mä haluan. Ja mulla on piilolinssit. Koska mä oon oikeesti -9. Siis se... Niin. Minä en kuuntele. Mitä? Kato kulmakarvoja. Tämä on suljettu. Mitä ihmettä sä selität? Mä en oo suljettu ikinä. Mä oon aina... Olen oikein iloinen. Tämä on minun hymyni. Älkää kuunnelko sitä. Mä oon ihan Mä en tiedä. Mitä? Sä aina kaiken kesken, ei susta mitään selkoa. Flirttaile pois. Tiedätkö, mä haluan aivan pikkusen tätä lisää rahaa. Se flirttaile. Mä en oo ihan varma, voiks mä antaa. Mitä? Mä en oo varma, voiks mä antaa rahaa. Sinä sika! Miten kehtaa? Mä en oikeesti voi antaa rahaa. Mä en anna pummeille rahaa. Sori. Ei oo totta. Mä valitan sitä poliisille senkin sika.